Täällä on muuten ihan sairapimetä. Tänään olisi Sampon ja Niilon soittotunti. Jaa, nyt alkaa soitako. No niin, nyt alkaa soittaa. Se on Minne taustalla. Pelattiin äsken. Hommaan. Laitapas pausselle. Ei puhemet alkaa. Ei tarvitse. Jätti kynsi. No niin. Oi, miten kauniisti se soittaa. Laita se pausselle. Entä? Niin siistiä soittamista. No niin, riittää. Kiitos. Nyt Niilo soittaa. Rauhallista kaikki on. Se ei vielä loppu, hipennus. Laulutreenit. Kiitos, että katsoitte siis tämän videon, että tässä oli meidän laulu kautta kitaran soittotunti. Toivottavasti tykkäsitte ja muistakaa ehdottomasti painaa tykkäysnappia, jos tykkäsitte. Ja kommentteja. Laittakaa kommentteja, jos haluatte näitä lisää. Ja sit se olisi sitten siihen mennessä, tai siksi moi moi. Se on moi. Moi.